ketä 4. pataljonan komentajan komentopaikat. Nyt tämä tilanne kehittyy sillä tavalla, niin kuin Viipurissa taisteltiin, niin kuin me muistamme, että 10. päivä murtui pääasema, taistelut siirtyi VT-asemaan ja me kävimme sitten VT-aseman taisteluja katsomassa Vammersuussa, Kuuterselässä ja Siiranmäessä. Ja kun VT-asema murtui, niin sen jälkeen taistelut siirtyi tänne taka-asemaan, eli VKT, Viipuri, Kupasari, Taipale-asema, joka estearvoltaan oli olematon, se oli keskentekoinen, oikeastaan aloittamaton, tätä Viipuri-aluetta lukuun ottamatta. Ja kun tilanne ryöstäytyi siksi, miksi se meni, ja sitten käynnistettiin se logistinen ihme, eli joukkojen siirto sieltä Syväriltä tänne Kannakselle, niin sen siirron kohteena oli myöskin tämä tänne tullut 20. prikaati, jota johti jääkäri eversti Armas Kemppi. Kemppi oli saanut tämän prikaatin johtonsa 44 vuoden alussa. Ja silloin oli tilanne se, että me olimme luopumassa tämmöistä divisioona-organisaatiosta, joka katsottiin, että se ei ole meille sopiva, vaan liian raskas organisaatio, ja ruvettiin muodostamaan prikaateja. Mutta se prikaatien muodostaminen jäi täysin kesken, koska sota muutti tilannetta täysin. Tämä Kempin johtama prikaati, se muodostettiin 43-44 siellä Syvärin pohjoispuolella linnoitustöissä olleista 2 jalkaväkirykmentistä, jotka lakkautettiin ja ne yhdistettiin ja tuloksena syntyi 20. prikaati, jonka komentajaksi määrättiin eversti Kemppi. Ja tämä prikaati, jota hän alkoi sitten johtamaan siellä, niin se on miesvahvuudeltaan 7500 miestä, noin pyöreästi. Käsittää 4 taistelupataljoonaa, noin 1000 miestä. Sen lisäksi siihen kuuluu oma tykistö, rykmentti, joka käsittää 2 patteristoa, raskaan ja kevyen patteriston, putkien lukumäärä 24. Lisäksi siinä on taistelun vaatimat esikunta, huolto, viesti, pioneeri ja PST-elimet. Ja kun ne pannaan kaikki yhteen, syntyy 7500 miestä käsittävä taisteluosasto. Se on sillä tavalla varustettu ja kalustettu, että se pystyy tällaiseen itsenäiseen taisteluun muutaman vuorokauden ajan, jonka jälkeen se tarvitsee jo ylemmän johtoportaan tukea esimerkiksi huollollisesti. Ampumatarviketäydennys tärkeimpänä. Tällainen se joukko oli. Ja sitten kun tämä joukkojen siirto sieltä Syväriltä ja Maaselän Kannakselta kaukaa sieltä Äänisen pohjoispäästä alkoi, niin siirrettävinä joukkoina oli tämä Armas Kempin prikaati, joka oli varustelutöissä siinä vaiheessa sinne Syvärin pohjoispuolisella alueella. Ja sitten kun Kemppi sen käskyn sai lähteä siirtymään tänne Viipuriin, niin sen jälkeen sen käskyn kaikki meni, voi sanoa, totaalisesti pieleen Kempistä riippumattomista syistä. Mä korostan sitä. Ensinnäkin oli yksi vaihtoehto, että ruvettiin jo toteuttamaan, että ei sitä siirretäkään Kemppiä tänne Viipuriin, vaan sieltä Karhumäen suunnasta oli siirretty 4. divisioona jo keväällä tänne Kannakselle. Ja se oli jättänyt sinne divisioonan mentävän aukon siihen ryhmitykseen Maaselän Kannaksella. Pannaan Kemppi sinne. Kun päämaja koko ajan näki lähinnä Airo, sen Maaselän suunnan, niin semmoisena vaarallisena suuntana. Ja sitä kerittiin sitä siirtoa ja panna käytäntöön, kun todettiin, että ei mihinkään Maaselän suuntaan, vaan Kipinkapin vanhaan iloiseen Viipuriin. Ja kun Kemppi sen käskyn sai, niin hänelle sen käskyn yhteydessä ilmoitettiin, että hänellä on Viipuriin tultua noin 3 vuorokautta vähintään aikaa saattaa prikaatitaistelu valmiiksi. Ja sinne saakka 4. armeijakunta, jota johti Taavetti Laatikainen, huolehtii Viipurin puolustamisesta. 4. armeijakunta ei pannut Viipurin suhteen tikkua ristiin. Vei jopa ilmatorjunnan pois täältä. Kempille ilmoitettiin, että kun hän tulee junasiirroilla tänne Viipurin alueelle, niin se tosiaan se 3 vuorokautta on vähintään aikaa.
kun me tiedämme, että taistelut alkoi 20. päivä, niin Kempin ensimmäiset osat tulivat 18. päivä ja viimeiset tuli 19. päivä. Eli niillä viimeisillä osilla taistelun valmistautumisessa ei ollut aikaa vuorokausia, muutama tunti. Kempille ilmoitettiin, että lähdet siirtymään määrävahvuisiin ampumatarvikkein. Tarkoittaa käsiaseita, että tykistöä ja niin edespäin. Ja saat täydennyksen tuossa Viipurin luoteispuolella on noin 10 kilometriä. Siinä oli sen ajan suurin ase- ja ampumatarvikevarasto, Rautakorpi. Saat täydennyksen Rautakorvesta. No niin, näillä tiedoilla varustettuna siirto alkoi. Kun tänne Viipuriin tultiin sillä kärjellä silloin 18. päivä 6. niin kyllä täältä iloisuus oli todella kaukana. Täällä oli jonkun verran miehiä, mitkä olivat jättäneet asetoverinsa, irtaantuneet luvatta, niitä hiippareita, ja ne on tullut tänne kaupunkiin. Sotilaspoliisit olivat rikkoneet täällä kaupungissa olleen alkoholiliikkeen vähän ennen joukkojen tuloa, ja viina virtasi nyt jollain tavalla noissa katuojissa ja katujen varsilla niitä hiippareita pakin kannella kauho sitä alkoholia sieltä lasimurkkan seasta, ja Kempin miehille sanottiin, että te ette täällä pitkään pysy taistelemaan, ryssä tulee kohta perästä. Muutama päivä ennen Kempin tänne tuloa, niin tuossa Maaskolan ratapialla, jonka yli me menemme kohta, kun lähdemme Taliin, niin siinä räjähti ammusjuna lähes kokonaisuudessaan. Voimakas tömäys, joka rikkoi viimeisetkin ikkunat, mitä Viipurissa ehjänä sillä hetkellä vielä oli. 19. päivä 6. kaupungin silloinen kaupunginjohtaja reservimajuri Tuurna laski tuolla keskellä kaupunkia olevalla sankarihaudalla Seppäille viimeisten viipurilaisten kanssa ja poistui kaupungistaan. Viipuri oli autio. Yleisilme äärettömän masentava. Ja armas Kemppi ryhmittää prikaatinsa torjuntataistelua varten. Hänellä on Viipurin pitämistehtävä. Nyt täytyy muistaa, että tätä tehtävää ja joukkoa, joka määrättiin sen toteuttamaan, niin arvioidaan talvisodassa. Mehän emme menettäneet Viipuria kuin tähän saakka, kun asketaan idästä. Tähän saakka pääsi talvisodassa neuvostojoukko. Meitä Viipuria puolusti talvisodassa 7 pataljoonaa. Nyt, kun sitä kesäsotaa ajatellaan, mitä me nyt tarkastelemme, niin Viipurissa oli 4 pataljoonaa. Eli se suhde verrattuna talvisodan oli aika epäedullinen armas Kemppi ja ajatella, mutta olkoon se nyt vaan tiedossa teille. Kemppi ryhmitti sen prikaatinsa siten, että tuonne Karjalan kaupunkiosa, joka kautta me kohta lähdemme menemään. Sinne tuli everstiluutantti Teppo Sorrin johtama 3. pataljoona. Mä samalla annan tietyn arvion näistä komenteista, koska niillä oli suuri merkitys tämän taistelun onnistumisen suhteen. Sorri oli sotilasarvoltaan everstiluutantti ja hänen miehet ihmettelivät, miksei Sorrista tehdä rykmentin komentajaa. Että taidot varmasti riittäisi suuremmankin joukon komentamiseen kuin pataljoon. Mutta hän oli nyt pataljoonan komentaja. Onneksi oli siinä tehtävässä. Sitten tullaan tähän kaupunkialueelle tarkemmin, eli ratapihaan tälle keskustan puoleiselle alueelle. Hän läksimme tätä kautta pois kaupungista soitapäivänä. Siinä on Ristimaa, hautausmaa-alue Lepola. Tästä me menimme. Siihen suuntaan ryhmitettiin majuri Kurt Beckmanin johtama 2. pataljoona. Tärkeimpään suuntaan Viipurin puolustamista ajatellen, koska päätiet johtivat sitä kautta Viipuriin. Beckman olisi ollut varmasti erittäin hyvä esikuntaupseeri, mutta rintamapataljonan komentajaksi hän ei ollut sopiva. Se on todettu myöhemminkin ja varmaan se todettiin silloinkin. Hän oli en halua kaikkia sanoa, että hän ei ollut sopiva siihen, vähän liian pehmeä, joku sanotaan. Ja sitten hieman ongelmia alkoholin kanssa. Ja hieman vaikeuksia puhua, ja kun sitten oli se alkoholi ja hieman puhevammainen, niin sitä hänen puheestaan ei tahtonut saada mitään tolkua, mitä hän tarkoitti. Hän on jossakin muussa tehtävässä selviytynyt huomattavasti paremmin kuin tässä rintamapataljonan komentajalla, mutta se nyt oli näin. Tällä alueella, missä me nyt olemme,
tämän Viljo Kirman komentopaikalla. Kirma oli jo yli 50 suojeluskuntaupseeri. Äärettömän tunnollinen, mutta iältään sitä tehtävän hoitamista varten niin vähän yli-ikäinen. Anteeksi vaan, me kaikki 50. Kyllä se sillä tavalla on, että se rintamapatanan komentaja-ikäinen on siinä 30-35 vuoden haarukossa, eikö niin? Tuolla on mies, joka tietää sen tarkkaan, kun hän niitä kokoonpanoja on tehnyt ja johtanut niiden tekemistä. Mutta Kirma oli nyt hyvin tunnollinen mies, ei siinä mitään. Oli se tunnollisuus koettui hänen kohtalokseen. Täällä keskustassa, missä Kempin komentopaikka oli, niin siinä oli lähellä niin kapteeni Aamos Malisen johtama ensimmäinen pataljoona, joka oli Kempillä reservinä. Te olette lukeneet Tuntemattoman sotilaan ja siellä on semmoinen upseerityyppi kuin Lammio. Aamos Malinen oli Lammio potenssiin 2. Kylmät käskyt ja selänkääntö. Hän oli äärettömän rohkea, se rohkeus koituu hänen kohtalokseen, mutta tämmöinen alaisten käsittelytaito hänellä ei ollut kovin kaksinen. Mutta hän oli patanan komentajana siinä. Kempin me tiedämme kaikki tämän meidän rykmentin historiasta, että hän oli JR7 ensimmäinen komentaja silloin, kun jatkosota alkoi ja johti rykmentin taistelut sinne pääasemaan saakka. Jääkäri upseeri, tunnollinen, rehti suomalainen mies. Lähtösi siitä Haminan itäpuolella on semmoinen leirintorppa. Siellä on Armas Kempin muistomerkki tällä hetkellä. Et joskus ajatte sitä museotietä pitkin, niin pysähtykää siellä muistomerkillä. Se on sinne, koska se 3 vuotta sitten, kun se pystytettiin sen leirintorpan lähettäjille. Tällainen se tämä ryhmitys oli. No sitten ruvettiin, että tuolla Herttualassa oli tykistö, eli kevyt ja raskas patteristo, eli ne tuliyksiköt, mitkä oli suoraan Armas Kempin komennon alaisena, ilman että tarvitsee mistään lupia pyydellä. No nyt kun hänelle oli ilmoitettu silloin siellä Syvärillä, kun hän lähti, että hän saa ne ampumatarvikkeet sieltä Rautakorvasta, nyt ruvettiin sitä asiaa sitten hoitamaan. Ja tykistökomentaja everstiluotti Arra täältä Kempin esikunnasta, niin lähettää taisteluvenetoimiston päällikkönä olleen luutnantti Heikkelin hakemaan Rautakorvasta ampumatarvikkeita. Ja Heikkel lähtee kolkuttelemaan autokolonan kanssa sinne Rautakorpeen hakemaan ampumatarvikkeita ja tapaa siellä todellisen byrokraatin. Heikkelillä oli mukana Arran tekemä tilaus niistä ampumatarvikkeista, määrä ja laatu. Siellä on ollut kapteeni, jonka sukunimeä ei viitsi sanoa ajan puutteen vuoksi. Tässä joukossa on haminalaisia. Niin hän katsoi sitä paperia ja sanoi, että tästähän puuttuu armeijakunnan tykistö komentaja Sippalan hyväksyminen. Ei tällä mitään anneta takaisin hakemaan nimiä. Ja luutnantti käyttää autot ympäri ja palaa takaisin Viipuriin ja sanoi, että ei ne antanut mitään siihen. Puuttuu ne nimet. Kukaan ei edes tiennyt, missä se eversti sillä hetkellä oli. Arra sanoi, että nyt ei enää kysellä nimiä, nyt helvetin äkkiä takaisin sinne Rautakorpeen hakemaan ne tykistö ampumatarvikkeet, nyt niitä tarvitaan. No luutantti kolkuttelee takaisin Rautakorpeen ja alkaa samat keskustelut. Kovaotteinen luutantti sanoo, kapteeni, että minä muuten otan ne ampumatarvikkeet. Ja sitten se johti siihen, että ne rupesi molemmilta kopeloimaan pistoolia vyöltään. Taistelun jytinä lähenee idästä ja 2 suomalaista upseeria selvittelee välejä varikon pihalla. Luutnantin tahto voitti, hän sai ne ampumatarvikkeet, mutta sitä apuvarikosta, joka oli tuolla Simola se varikko-osasto, mistä se tuli saada tämän raskaan tykistä ampumatarvikkeet, niin siinä kun riittävästi sählättiin ja osuttiin, niin se raskaan tykistä ampumatarvikkeet oli väärän kaliberisia. Ne ei käynyt siihen tykkimalliin laisinkaan. Eli niistä ei ollut mitään muuta hyötyä kuin paino. No sitten hän palaa takaisin ja sitten Kemppi sanoo operatiivisen osaston päällikölle, vai toimistoko se oli, majuri Nurmelle, että sinä menet hakemaan näihin käsiaseisiin sieltä ampumatarvikkeita lisää. Nurmi otti siitä nurkasta konepistoli ja sanoi, joo, kyllä minä hain. Ja haki myöskin. Siellä ei enää kyselty papereita siinä vaiheessa.
tällä tavalla se lähti niin kuin koko ajan vyörymään sillä tavalla hallitsemattomaan suuntaan. No tullaan 20. päivä yöhön. Yöllä täältä edestä, sieltä mistä mekin liikumista pääaseman suunnasta irtaantuu viimeisiä siellä taistelleita suomalaisia joukkoja. Ja tuon tien suunnassa, missä tuo punainen nuoli on, niin siinä tulee Eversti Juvan, eli jalkaväkirykmentti 58 sotilaita vähän johtamattomana joukkona, mutta pyrkii pois sieltä alueelta. Ja nyt tämän toisen pataljonan sotilaat eivät tienneet, että siellä on vielä omia edessä. Kun tässä oli kiire, ei keritty suorittamaan niitä tarvittavia taistelun edellyttämiä toimenpiteitä, niin kuin rintamavastuun vaihtoon liittyvät tapaamiset ja sopimiset. Kaikki jäi tekemättä sen kiireen takia. Nyt nämä toisen pataljonan miehet luulee, kun ne ukot siellä aamuhämärissä tulee, että ne on vihollisia. Ne varmuuden vuoksi ampui niitä Juvan miehiä. Mutta siinä ei suuria tappioita tullut, mutta se kuitenkin oli omiaan taas sekoittamaan sitä mielialaa. Ja sitten aamulla 6 aikaa muistaakseni tapahtuu ensimmäinen tuommoinen kosketuksen otto. Se hyökkäys torjutaan ja seuraava on sitten tuossa puolen päivän tuntumisen vahvempi hyökkäys. Siinä vaiheessa tilanne karkaa täysin hallitsemattomaksi. Kun se neuvostojoukkojen hyökkäys, huolimatta täällä olleista miinotteista ja panssariesteistä, pääsee se jalkaväenhyökkäys käyntiin, niin tuon 6. komppanian alueella, mikä on merkitty tuon päätien varteen, niin siellä sotamies Nummelin alkaa huutamaan, että on käsketty irtaantumaan. Hän oli nähnyt, että jotakin siirretään taaksepäin. Se joku ilmeisesti oli Beckmanin komentopaikka. Hän käsitti sen siksi, että nyt käsketty irtaantumaan. Hän kailottaa siellä taisteluasemassa, että irti on käsketty irtaantumaan. Hänen joukkueenjohtajana ollut nuori Vänrikki ei tarkista sen käskyn oikeellisuutta, vaan se käsky leviää kulovalkean tavoin tänne 6. komppaniaan, että irti. Hetken kuluttua on koko Beckmanin pataljoona irti. Se meni kun kulovalkeasta eli ketjua pitkin, se tieto on käsketty irtaantumaan. Kukaan ei tarkista, että mistä se on lähtenyt se tieto. Miehet alkaa valumaan täältä Lepola ja Ristimäen alueelta kohti keskustaa. Majuri Beckman toteaa, että tilanne on häneltä hallitsematon. Hän heittää repun selkään ja sanoo lähetille, nyt lähtee tämäkin poika. Ja niin ne lähtee. Nyt on syntynyt painopiste suuntaan Viipurin puolustusta ajatellen pataljonan kokoinen aukko. Nyt se alkaa levitä se irtaantuminen tänne Kirman pataljonan alueelle, kun ne miehet näkee noista asemista, että mikähän takia suomalaisia siirtyy poispäin. Varmaan ne on käsketty lähtemään. Armas Kemppi laittaa Malisen vastahyökkäykseen. Tehtävänä ottaa tämä Beckmanin tyhjentämä asema-alue haltuun. Oli se Malinen nyt mitä tahansa luonteeltaan, mutta rohkea hän oli. Hän jakoi sen pataljonsa 2 taisteluosastoon. Hän johti itse toista puolikasta ja kapteeni Suutarinen toista puolikasta ja sen jälkeen hyökkäys tänne murtoalueelle alkoi. Se kulki se hyökkäys aluksi erittäin hyvin, mutta Malinen katosi ja hän on sillä tiellään tänäkin päin. Hän kaatui todellisesti taistelun melskeessä, pataljona jäi ilman komentajaa, tehtävän täyttäminen tuli vähän epäselväksi ja Malisen hyökkäys pysähtyi. Tähän samaan vaiheeseen oli liittynyt myöskin se, että Kempillä oli tässä komentopaikallaan semmoinen kapteeni Uuno Tarkin johtama vahvan komppanian vahvuinen semmoinen nyrkki, jota käytetään viime kädessä. Se heitettiin se Tarkin johtama nyrkkikin tähän rytäkkään, mutta se törmäsi näihin irtaantuviin miehiin ja sitten se hyökkäys pysähtyi siltäkin siihen osaan. Nyt ei saatu enää asemia takaisin. Ja nyt lähtee Kirman miehet myöskin siirtymään kohti Linnasiltaa ja tuossa on Linnasaari. Nyt on tilanne menetetty. Silloin ensimmäisen taistelupäivän iltapäivä. Teppo Sorri, joka on tuolla Karjalan kaupunkiosalla, tämä painostus ei kohdistu Sorrin pataljoonaan ollenkaan. Hän pitää ne asemansa käskyn mukaan.
No mitä sitten? Epäonnistuminen on totta. Kemppi ilmoittaa miehilleen, jotka tässä esikunnassa oli, että sitä nyt irtaannutaan mekin, mutta hän ei lähde. Hän on eversti ilman joukkoja, hän jää tänne. Mutta esikunnan upseerit sai sitten että nythän teitä vasta herra eversti tarvitaan, että kyllä teidän on lähdettävä meidän mukana. Ja niin Kemppi esikuntinen sitten irtaantuu, tulee tähän Linnansillalle, näkee, että siellä Linnan tornissa vielä on Suomen lippu. Ilmeisesti majuri Viiri, joka oli esikuntapäällikkö, niin sanoi tarkoittamatta sitä nyt kenellekään, että tuo lippukin pitäisi hakea pois. Ja semmoinen nuori Vänrikki, niin se sukunimi on mulla vähän aikaa kateessa, mutta mä sen joskus sanoin, se on Sippolasta kuitenkin kotosi se Vänrikki. Se käsittää sen käskyksi ja lähtee hakemaan sitä lippua. Ja monimutkaisen seikkailun jälkeen, kun venäläiset jo ampui täällä kaupungissa, niin se Vänrikki sai sen lipun pois, se on sotamuseossa tänäkin päivänä. Se tuotiin sieltä pois. Tullaan tuon Linnansillalle, mennään tuon vesialueen läpi ja tullaan tuonne Tiehaaran kaupunkiosaan ja Kemppi määrää, että tykistökomentaja Arra kerää semmoisen tulpan irtisaatavista miehistä tähän Tiehaaran kaupunkiosaan, että estetään tämä neuvostojoukkojen ryntäys tuon sillan kautta niin yli. Ja hän lähtee etsimään mistä löytyy Laatikaisen esikunta. Ja tähän oli kyllä jo siirretty muitakin joukkoja, kun oli todettu, että nyt tilanne Viipurissa menee huonoksi. Ja Kemppi sitten tavoittaa, oliko sen 17.40 tarkasti se aika, niin Laatikaisen esikunnan ja siellä annetaan jyrkkiä käskyjä Viipurin pitämisestä ja vastahyökkäyksien suorittamisesta. Kemppi sanoi, että siellä on divisioona venäläisiä kaupungissa. Sinne ei pysty enää hyökkäämään, kaupunki on menetetty. Niin se taru sitten päättyi ja tänne sitten saatiin niitä Syväriltä siirrettyjä joukkoja tänne Tiehaaran alueelle. Palaamme niihin myöhemmin, millä tavalla se torjunta saatiin siellä pitäväksi ja millä tavalla se jäi pelkästään tämä kaupunkiosan menettämiseen tämä taistelu silloin 20.6. Mikä merkitys tällä sitten oli? Tässä vaiheessa Kannaksen joukkojen taisteluja johti yksi Marskin luottokenraalista, eli kenraali Lennart Ös. Ja Ös on sanonut omassa kirjoittamassaan kirjassa, että Viipurin menetyksellä kokonaistaisteluja ajatellen ei ollut kovinkaan ratkaisevaa merkitystä. Ja hän tuo esiin se, että jos alun perinkään kannattanut Viipuria ottaa tällä tavalla hoidettavaksi. Mutta jos te ajattelette kesä 1944, niin eihän Suomesta olisi löytynyt yhtään sotilasjohtajaa tai poliittista johtajaa, joka Viipurin olisi luovuttanut ilman taistelua. No, tässä kävi niin kuin kävi. No, sitten on tietysti aina kun tällainen asia tapahtuu, niin sitten ruvetaan hakemaan, että kukahan se on se syyllinen. Aina se syyllinen on löydettävä, vaikka kiveen silmästä. Ja no tietysti aina se pannaan syylliseksi sitten se komentaja viime kädessä, ja tässä tapauksessa Armas Kemppi. Hän oli sotaylioikeudessa syytettynä ja syyttäjänä oli päämajan asettama kenraalimajuri Väinö Palojärvi. Ja Palojärvi syyttää Kemppiä kaikesta mahdollisesta tehtävän laiminlyönnistä, joukon jättämisestä, etc. Kemppi ei nyt vaivaudu pitämään kovin suuria puolustuspuheita, kun hän tietää, että syy ei ole hänessä. Hänen se puolustuspuhe oikeastaan voidaan kiteyttää yhteen virkkeeseen, mitä hän sanoi. Tehtävä, jonka sai, ylitti kykyni. Suoraselkäinen mies, hän ei enää siirtänyt vastuuta kellekään. Sillä oli pidätettynä hän ja sitten tämä toisen patanan komentaja majuri Beckman. Tämän kuulustelu- ja syyttelyvaiheen aikana niin Beckman jostakin sai aseen, hän ampui itsensä. Ja Armas Kempille määrättiin semmoinen muodollinen tuomio, eli muistaakseni päävartioarestia, mutta en muista sitä 25. Niin, vähän yli 20. No 25 se oli se. No sehän ei, se on muodollinen tuomio. Mutta ajattelen Armas Kempin asemaa tämmöisenä arvostettuna jääkäriupseerina, niin sehän riitti pilaamaan Kempin sotilaskunnia. Sitä kunnia hänelle ei kukaan koskaan halunnut eikä pystynyt
pystynyt olisi ollut, mutta ei halunnut palauttaa, koska olisi pitänyt etsiä joku todellinen syyllinen. Minä heitän ilmaan kysymyksen, mitä teki 4. armeijakunnan esikunta. Asia hyväksi. Muuta kuin löi kaikki velvoitteensa laihin. Tämä on totuus. Kirjoitettakoon mitä tahansa. Erikoissairaanhoitaja Eeva Tammi on kirjoittanut hyvän kirjan, onko se Viipurin viimeiset päivät muistaakseni se kirjan nimi. Siinä tämä sama asia, minkä mä nyt sanoin, niin tulee sitä kirjasta luettua, että ei tämä mun keksintö ole. Samoin Jäntti on kirjoittanut hyvän kirjan. Sitten kun ei ole vaivauduttu selvittämään näitä asioita, niin Sotatieteen laitoksen tekemässä kirjassa, joka perustuu tieteelliseen tutkimukseen, niin puhutaan semmoisista kokonaistappioista, että täällä olisi tämän taistelupäivän aikana niin Kempin rykmentistä kaatunut 20 miestä, haavoittunut 100 ja kadonnut 420. Tämä luku on täysin virheellinen. Jos joku olisi vaivautunut katsomaan kapteeni Uuno Tarkin kirjoittamat kirjat, Tarkki oli se kapteeni, joka johti täällä sitä vastaiskua, eikä hän eli siinä hetkessä mukana. Tarkin kirjassa on päivittäiset vahvuusilmoitukset, kun Kemppi sai tehtäväkseen tarkistaa, mikä on sen prikaatin vahvuus, ja se tehtiin säntillisesti. Ja kun ne katsoo ne vahvuusilmoitukset, niin muutama mies katosi taistelussa, ei 100 määrin ollenkaan. Sitten Lappeenrannassa nyt jo edesmennyt lehden Karjalaiden päätoimittaja Arponen kirjoittaa kirjan, että Huhtiniemessä ammuttiin Marskin käskystä näitä 20 prikaatin miehiä niin kuin sikoja. Mä oon tavannut Arposen hänen elässään ja hän sanoi, että hän kirjoitti kirjan huhupuheiden perusteella, jossa ei ollut totuutta, ei hiventäkään. Ei siellä ketään ole Huhtiniemessä ammuttu. Ja kun niitä Huhtiniemen kaivantoja tutkittiin, niin sieltä löytyneet jäänteet niin ovat vanhoja venäläisen sotilaiden hautoja, mitä ne löydettiin, eikä tämän 20 prikaatin miesten hautoja. Eli tähän jäi semmoinen ikävä sävy tähän koko homman loppuun, joka olisi pitänyt jossain vaiheessa oikaista, mutta tämä sairaanhoitaja Eeva Tammi, joka harrastaa paljon tätä sotahistoriaa, niin hän on uhrannut paljon aikaa ja vaivaa oikaistakseen käsityksiä tämän Viipurin menettämisen suhteen. Mutta sen mä haluan korostaa vielä tässä, että kun luette erilaisia kirjoja, kuulette tarinoita, niin älkää antako semmoista vaihetta tulla päällenne, että tämä Viipurin menetyksestä vastasi Armas Kemppi. Hän oli se viimeinen. Hän teki sen, mitä niillä eväillä ja niillä tuella, mitä hän esimiehiltään sai, niin pystyi tekemään. Hänet jätettiin yksin. Näin. Nyt me lähdetään sitten Tali Ihantalaan. Minä haluaisin meidän yleisön puolesta sydämellisesti kiittää tästä esityksestä. Me olemme kukin eri lähteistä lukeneet tästä Viipurista, koska se on niin kipeä ja niin dramaattinen tapahtuma sotahistoriassa, että tämä vastaa niin kuin montaa näitä kirjaa, joita me olemme lukeneet, että se oli niin selkeä kuva ja meille tuli ihan niin kuin konkreettisesti me ymmärrämme, mitkä asiat kytkeytyvät toisiinsa ja mitä tapahtuu. Sydämelliset kiitos. Kiitos. Hyvä.